Minä olen kokenut vuoden 2004 jälkeen montakin herätystä ajamisen suhteen. Jos joku sanoo ajavansa samalla tavalla kuin yli 6 vuotta takaperin, niin minä sanon, että siinä on kaavoihinsa kangistunut jäärä, jonka kehitys on pysähtynyt. Tuohon aikaan tavoitenopeuteni oli suurin sallittu, jolloin erehtymisen varaa ei juuri jäänyt, minkä vuoksi oli pakko olla tarkkana nopeusmittarin kanssa. Nopeuden pudotus vastaamaan lain vaatimusta ei ollut kova paikka, koska olin jo hiukan ehtinyt harjoittelemaan itseni hallintaa. Tunsin omaa ajatuskulkuani jo sen verran, että tiesin millä tavalla ajattelemalla saan itseni motivoitua. Lisäksi takana oli jo nopeuteni muuttaminen laittomasta lailliseksi luulemaani, mikä kävi hyvästä harjoituksesta. Nimenomaan ajatustyöllä sain ajotapani muutettua, mutta en päässyt kokeilemaan miten tehokkaaksi koettu nopeusvalvonta olisi tehonnut, koska ennen nollatoleranssia sai ajella jatkuvaa ylinopeutta ilman sakkoja. Jos puhutaan nollavisionääreistä, niin he eivät tarvitse nollatoleranssia, eikä kameravalvontaa, eikä oikeastaan minkäänlaista nopeusvalvontaa. Nollavisionääri ei ota mitään laittomia riskejä, joten hän ajaisi korkeintaan suurinta sallittua automaattisesti, oli valvontaa tai ei. Mutta valitettavasti nollavisionäärien joukossa on niitäkin, jotka vain luulevat kuuluvansa siihen joukkoon. Tarkoitan niitä kuskeja, jotka ottavat laittomia riskejä silloin kun luulevat tietävänsä, ettei siitä ole vaaraa. Heitä on varmaan suurin osa onnettomuuteen joutuneista, koska en laske itsemurhia onnettomuudeksi. Käytännössä todelliset nollavisionäärit ovat erittäin harvinaisia. Valttini on se, että liikenteen keskinopeuden lasku vähentää liikennekuolemia enemmän kuin suhteessa samansuuruinen muutos missään toisessa liikenteen laittomassa tahallaan otetussa riskissä. Ei ne ohitukset ole vaarallisia silloin kun niitä lähdetään tekemään. Ne osoittautuvat vaarallisiksi vasta kesken ohitusta. Aivan sama pätee nopeuteen. Kuskit tuppaavat pitämään nopeuttaan turvallisena, jos juuri sillä hetkellä ei ole näköpiirissä vaaroja. Kyselytutkimuksessa kuskit ilmoittivat muiden ylinopeuden suurimmaksi syyksi ylinopeudelleen, ja ylinopeus on liikenteen suurimpia tappajia. Tähän systeemiin ei saa sovitettua vastuullista ylinopeutta kirveelläkään. Kuskin vastuulla on vain oma ajaminen, ja vastuun rajat on kerrottu tieliikennelaissa. Sen 3. pykälä velvoittaa kuskin noudattamaan liikennesääntöjä, joten niitä tahallaan rikkova ei ole vastuullinen kuski. Ylinopeuksista ja nopeusvalvonnan mielekkyydestä ja vaikutuksesta ei voi puhua ilman että puhuu pääasiassa törmäysnopeuden vaikutuksista ja valvonnan vaikutuksesta törmäysnopeuteen, koska juuri ne ovat nopeusvalvonnan olemassaolon syitä. Jos tarkoitus on vähentää liikenneonnettomuuksien ihmisille aiheuttamia kärsimyksiä, niin eikö silloin ole loogisinta yrittää vaikuttaa tähän asiaan sillä keinolla, jonka on havaittu siihen parhaiten vaikuttavan? Ylinopeuksien karsimiseen käytetty euro vaikuttaa tehokkaammin kuin onnettomuuksien vähentämiseen käytetty. Käytössä on joku määrä rahaa eikä se riitä kaikkeen mitä olisi kiva hankkia. Siksi se pitää käyttää niin, että mahdollisimman monelta turhalta kuolemalta ja loukkaantumiselta vältyttäisiin. On olemassa tietopankki, jossa on helposti käytettävässä muodossa tämänhetkinen tietämys siitä, mikä on eri asioiden vaikutus liikenneturvallisuuteen. Minusta on aika loukkaavaa muiden älyä kohtaan luulla, että noita asioita sävelletään mutupohjalta.
Liikenne on yksi maailman tutkituimmista asioista, ja siitä on saatu selville yhtä sun toista. Esimerkiksi se, että vaikka nopeudella ei olekaan mainittavaa merkitystä vakavien liikenneonnettomuuksien aiheuttajana, niin sillä on määräävä vaikutus onnettomuuksien seurauksiin. Nopeus on eniten liikenneonnettomuuden seurauksiin vaikuttava tahallinen ylimääräinen laiton riski. Vaikka löytyisi tieto, että kohtuullisesti ylinopeutta ajavat joutuvat epätodennäköisemmin vakavaan onnettomuuteen kuin nopeusrajoituksia aina noudattavat, niin se ei vielä todista, että ylinopeus oli se asia, joka tuota todennäköisyyttä vähensi. Ylinopeuden vaarallisuudesta tai vaarattomuudesta voidaan puhua vasta kun muut tekijät on eliminoitu. Ei asioita voi yhdistellä sen mukaan, mikä sattuu miellyttämään. Ylinopeuden pääasiallinen riesa tulee sen vaikutuksesta onnettomuuksien seurauksiin, ei sen aiheuttamista onnettomuuksista. Ylinopeus kyllä lisää onnettomuusriskiäkin, mutta vain vähän. Uskovaiseksi voidaan sanoa ihmistä, joka uskoo johonkin asiaan tosiasioista välittämättä. Hän voi olla uskossaan oikeassa tai väärässä, mutta oleellista on, ettei usko järky, vaikka tieto puhuisi sitä vastaan. Minä alan ihan oikeasti huolestua kyvystäni ilmaista ajatuksiani kirjallisesti. Kuljettajien kokema henkinen paine heijastuu heidän ajonopeuksiinsa. Painetta luo monikin asia, osa siitä on tarkoituksella järjestettyä. Yksi näistä keinotekoisista henkisen paineen aiheuttajista on nopeusvalvonta. Missään tapauksessa kuljettajia ei saa päästää ajamaan heidän mielestään tilanteeseen sopivaa nopeutta. Ennen kuin kaikille on selvää sekä nopeuden vaikutukset liikenneturvallisuuteen sekä kuljettajan vastuu. Monen mielestä kuskien hyvä auton käsittelytaidon taso on asia, jota kannattaisi tavoitella. Hyvä auton käsittelytaito ei kuitenkaan aina tarkoita turvallisempaa kuskia. Asia voi olla jopa päinvastoin. Se parantaa itseluottamusta, joka saattaa synnyttää asenteen, että kuski voi ottaa laittomiakin riskejä, koska ne eivät ole oikeasti riskejä juuri hänelle vaan huonommille. Jos moraalinen selkäranka ei ole siinä tilanteessa poikkeuksellisen vahva, päätyy ottamaan useampia ja tai isompia riskejä. Tällöin tavoiteltavan tason lähestyminen huonontaisi sitä asiaa, jota sen piti parantaa. Jos haluaa, että on itsensä kanssa samaa mieltä silloinkin kun puhuu samasta asiasta eri yhteyksissä, pitää järjestää itselleen vertailupisteeksi joku peruslinja, jota on ajatellut vetää. Jos oma mielipide ei kestä vertailua omaan linjaan, mielipide vaatii muutosta. Linjan vaihto on aika työläs operaatio, joten oma linja kannattaa valita todella huolellisesti, jotta se varmasti myös on oma linja eikä vain asia, joka sillä hetkellä tuntui kovin tärkeältä. Tämän suhtautumistavan vuoksi minua on moitittu oman mielipiteen puuttumisesta. Kyllä minulla omia mielipiteitä on, olen vain hylännyt niistä ne, jotka jo itsenikin mielestä eivät vastaa todellisuutta. Ilman tätä ohjenuoraani olisin puhunut läpiä päähäni ja minusta se on asia, jota kannattaa välttää. Voin minä puhua tietysti läpiä päähäni vieläkin, mutta nyt se tapahtuu vain vahingossa. Minä veikkaan, että selkein yhdistävä tekijä vaarallisimmilla kuljettajilla on kova usko omiin taitoihin. Tieto omasta haavoittumattomuudesta on tekijä, joka lisää ihmisen riskinottokykyä, ja kun tarpeeksi kauan ajetaan, se näkyy kenen tahansa saldossa onnettomuuksina. Ja jos tämä väärä itseluottamus näkyy ajotavassa laittomana nopeutena,
Ei onnettomuusalttiudessa tarvitse tapahtua mitään muutosta, kun se jo lisää liikennekuoleman riskiä. Varmaa tietoa on, että 90 onnettomuuteen joutuneesta pitää itseään keskimääräistä parempana kuljettajana. Koska tiedämme, että vain 5 heistä voi teoriassa olla oikeassa, niin voimme varmuudella sanoa, että itsevarmuus liikenteessä on onnettomuuskuskeja yhdistävä tekijä. Jos kaikki tietäisivät, mikä on oikea tilannenopeus ja myös ajaisivat tämän tietonsa mukaan, ei tarvittaisi rajoituksia ollenkaan, eikä siis olisi myöskään olemassa käsitettä ylinopeus. Tätä ei ihmisten pyörittämässä systeemissä tule koskaan tapahtumaan, joten vastaisuudessakin tarvitaan rajoitukset, jotka pistävät edes jonkun katon omiin taitoihinsa liikaa luottavien kuskien nopeudelle. Minun oikeustajuuni ei mahdu, että esimerkiksi minä 1 000 000 kilometrin kokemuksellani saisin ajella kännissä, kunhan ajaisin pienemmällä riskillä kuin joku kokemattomampi kuski. En hyväksy, että hyvä kuski saa ajaa kännissä laitonta nopeutta tai vaikka jarruttomalla autolla, vaikka hänen riskinsä olisikin pienempi kuin jonkun toisen selvinpäin, rajoituksia noudattaen ja laillisessa kunnossa olevalla autolla. Tiedän asiantuntijoiden olevan sitä mieltä, että harvat pienet ylinopeudet johtavat useampiin pieniin ylinopeuksiin, joita on lopulta niin paljon, että ne alkavat nostaa koko liikenteen keskinopeutta, joka puolestaan aiheuttaa kuolonuhreja enemmän kuin mikään muu tahallinen riski. Kun lähtee suosittelemaan muille liikennerikoksen tekemistä, pitäisi olla varma seurauksista ja perusteluittensa oikeellisuudesta. Kun minä ajan oikeassa reunassa rajoituksen mukaista vauhtia antaen halukkaiden mennä menojaan, se ei ole vaarallista minulle eikä minua ohittaville. Riskikuljettajat jatkavat matkaansa. Heidän ei tarvitse ottaa ylimääräistä riskiä päästäkseen ohitseni. He saavat kohta kiinni jonkun toisen ja sama leikki alkaa uudestaan, mutta minun riskiäni he eivät enää ole kasvattamassa, eli minullakin lähtökohtana on oma turvallisuuteni. Jokainen voi itsekseen arvostaa ihmishenkeä kuinka haluaa. Mutta koska on ihmisiä, jotka lakaisevat maan edestään, jotteivät tappaisi muurahaista, ja toisaalta jotkut tappavat ihmisiä huvikseen, ei yhteiskunta voi sallia jokaisen ajelevan oman ihmishengen arvostuksensa mukaan. Siksi se on antanut yhteiset normit ihmishenkien arvostamisesta ja sanktioinut näitä arvoja vähemmän ihmishenkeä arvostavien toimet. Se on yksi yhteiskunnan tehtävistä.